Nyt olisi vuorossa asuntovaunun etupöytäryhmän istuintyynyjen verhoilu tuubiresorilla. Tervehys vuo! Tämä on tämmönen homma, mitä on pitempään mietitty, eli tämä etupöytäryhmän istuintyynien verhoilu. Ja nyt joku aika sitten törmäsin sosiaalisessa mediassa, Instagramissa vai Facebookissa, vähän molemmissa, tämmöiseen tapaan käyttää tuubiresoria tyynien päällystyksessä. Ja sitä ei ilmeisesti tarvii ollenkaan ommella, vaan päät taitellaan. Jätetään tarpeeksi paljon varaa kankaaseen ja pää taitellaan. Sitä saadaan kohtuusiisti lopputulos. Ja tämä on semmoista venyvää resoria tämä kangas ja tuo tyyny pujotetaan sinne kankaan sisälle. Tässä on kahta eri leveyttä. Selkänoji ja istuinossi omansa. Niissä on niin iso leveysero noissa tyynnyissä. Ja sitä myöten niissä on myös sävyero. Eli samalta valmistajalta ei kuulemma saa noissa leveyksissä sitä kangasta. Niin nämä kääpäset, niin nämä on kummatkin tummaharvata, mutta niissä on sävyero ja tämä oli tiiossa jo tilatessa. Ja nämä tilasin tuolta ompelukankat.fi verkkokaupasta, mistä näkyy aika paljon porukkatilanne. Ja sieltä löytyi meidänkin vaan nämä kaksi kokkoa, mitkä pitäisi ainakin alustavien tietojen mukaan käydä. Eli tämmöiset tyynyt kautta verhoilut on nykyisessä pöytäryhmässä. Ovat siis ihan siistit kunnolta, että ei ole rikki eikä mitään. Toki verhoilukuosi nyt on ajanmukainen kautta, mitä monesti tämä ikäluokan vaunussa on, että värikästä ja muuta, missä ei toki sitten likaa näy niin helposti ynnä muuta. Mutta nyt olisi tarkoitus kokeilla sitten tätä värimuutosta edistää eteenpäin. Eli siinä näkyy, muistaakseni tämä tummempi on nyt sitten se istuinossin käyvä ja tämä on tuonne, eikö se selkänojin käyvä ja tämä vaaleampi on istuinossi. Ja on siis tämmöistä putkimaista kangasta putkimuodossa ja se tyyny pujotetaan tuonne kankaan sisään, mitä tuossa varmasti kohta katsotaan. Tuossa tilasin nämä, taisi olla alkuviikko. Seuraavana päivänä tuli puhelu. Kysyttiin, että onko tulossa tämmöisiin patjahommiin, että heille on uusi tilas tulossa. Että hänellä on pätkiä, että jos niistä olisi käypäsiä, niin saan silloin nopeammin nämä ja käyttiin mitat läpi ja sieltä löytyi. Äärimmäisen hyvä palvelu oli. Tuli nopeasti tavara. Lähti tosiaan seuraavana päivänä liikenteeseen silloin, että. Ei voi valittaa. Ihan omalla rahallani on nämä kaikki ostanut. Että ei sen puolella, ei olla kaupallisessa yhteistyössä. Muistelen, että tähän otettiin nyt jokaiseen päätyyn 30 senttiä ylimääräistä sitä taitteluvarraa, koska tuo tyyny on kuitenkin 10 senttiä, vaan vähän reilukin paksu osittain. Että se sitten se kangas kanssa pysyy siellä, kun se taitellaan, että se ei aina tursaha pihalle. Toivotaan, että se riittää. Ja muuten, mutta kohtapa se rupeaa selviämään, ruvetaan testailemaan. No niin, siellä olisi ensimmäinen tyyny nyt koetestattuna. Eli siinä on tuo pikkutyyny tehtynä.
Eli täällä se on taitettuna. Samoin täällä. Nämä jäpi käytännössä kahteen näkymättömin nuo tuonne välli. Siinä on se etuosa ja nämähän on tässä nyt, täällä rupeaa olemaan nämä taitokset täällä päällä. Mutta vaivaa nähdä yllättävän helppo ja siisti lopputulos. Ei oo ommeltu mitään. Mut katsotaanpas vaikka tähän seuraavaan selkänojatyynnyn. Laitetaan paikalle, niin katsotaanpa sitä ihan noin niinku mitenkin se sinne sujautetta. No nyt meillä on leikattuna palane. 130 senttiä plus 30 plus 30, eli saa 90 sentin palaa tätä kangasta. Nyt on noin 30 senttiä täällä kangasta. Vähän puolison avustuksella. Saatu päät taiteltua. Eli sinne se on tassu. Se vaan pitää ruveta sinne kerimään ja yrittää saada tiukalla, että se jää tonne väliin. Meillä on kaksi tyynyä sillä paikalla. Ja tässäkin jääpi tämä päätytaittelu tänne päätylistä alle. Tuohon jää ne pikkusen tuonne näkyviin, mutta silläpä ei ole merkitystä. Minusta sillä on aika iso ero. Mut katsotaanpas kohta lisää, kun kokkeilla ensimmäinen istuintyyny tehdä tuosta. No niin. Nytpä meillä homma on jatkunut. Nyt meillä on istuintyynykin täällä paikalla. Tuolla vanhaa. Tuolla uutta. Eli pikkusen vaaleempi on tuo istumaosa. Mutta ei oikeastaan yhtä häiritä. Tuonne jää aika hyvin nuo piiloon, nuo taitokset. Ja tähänkin jääpi pikkusen. Mutta se on tuolla niin matalalla, että nyt on kamera suunnilleen minun naaman korkeudella, niin ei paljon jää näkyviä. Tuosta näyttää vaaleammalta tuolta alueelta, kun valo käypi tuosta ikkunasta. Mut. Toistaiseksi näyttää ihan hyvälle. Eli hommahan pitää jatkaa tänne päin. Ja homma jatkuu taas. Tää on jatkunut. Eli siellä on nyt nuo keskityynyt tehtynä ja enää ei ole kuin tämä toinen reon. Kolme tyynyä, kaksi pitkää ja tuo yksi lyhyt tuolla päässä. Eli sieltä se vaan ilme muuttuu. Ainakin omasta mielestä parempaan suuntaan. No niin, meilläpä alkaa olla valaamista. Niin kuin näkyy.
Se on muuttanut muotoaan. Istuntyönet on vähän vaaleammat, mutta ei minusta häirittävän paljon. Pieni sävyero siellä on olemassa. Käyn täällä istumassa tälle. Ei toistaiseksi älytöntä, mutta aika näyttää toki sitten, mitenkä ne ruppee toimimaan. Tämmönen minun piti tilata jo tuolta verkkokaupasta, mutta minähän sen toki unohin sitten. Eli verhoilusuoja. Tämä olisi tarkoitus laittaa siihen, että saa sitten vähän suojaa tuohon pintaan, että ei sitten likaa tartu niin tiukka. Kunhan tuossa nyt on ekana vähän istuskeltu ja kokkeiltu ja muuta, niin sitten suihkuttelen tämän siihen pintaan. Ja se käsittääkseni oli suosituksenakin, että olisi hyvä laittaa suoja-aine, niin pysyy sitten parempana tuo pinta eikä likkaannu niin helposti. Mutta heitäpä kommenttia tuohon alle. Mitä mieltä oot muutoksesta? Mentiinkö parempaan vai huonompaan suuntaan? Vai mikä on? Omasta mielestä mentiin parempaan suuntaan. Suoja-aineen kanssa postikuluineen tai siihen alle saa 50 € tämä muutos. Niin ei minusta mielestäni hirveän paha hinta edes kokeiluna oo. Ja jos sillä käyttöikkiä olisi useampia vuosia kuitenkin, niin se on ihan helppo tapa. Ja toki nuo on sitten käsittääkseni konepestävissä olevat. Eli ottaa vaan poikki ja käyttää koneessa ja virittelee takas paikalle. Ei mitään, minä kiitän kun oot katsellut videon. Laitan vielä ton verkkokaupan tonne videon kuvausteksti, jos joku haluaa käydä kahtomassa näitä ja muuta, niin niitä sieltä sapi tilattua. Enkä ole tosiaan ihan omalla rahallani ole ostanut, mutta palvelu oli hyvä ja homma toimi nopeasti, niin ei voi valittaa. Kiitoksia, palataan seuraavan kerran aiheeseen. Morjes!